mä oon täällä vierailemassa Pilates Leena Kallion Pilates salilla. Mukava kun sain tulla. Kiva kun tulit. Ja mitä kuuluu? No kiitos, ihan mukavaa tällä hetkellä. Juuri hoitava hengityskurssi ensimmäinen laatuaan on onnistuneesti ohi ja joulu häämöttää, niin mikäs tässä osuttaisi? Mitenkä on tämä viimeisin vuosi nyt mennyt? No, tämä on ollut vähän tämmöinen erilainen, varmaan joka hittelee, että harva meistä on selvinnyt tästä, että on vähän siipeensä saanut tavalla tai toisella. Mutta ei tämä aivan mahdoton ollut. Toki silloin, kun keväällä piti kaikki tunnit lopettaa, niin olihan se vähän semmoinen haasteellinen juttu, mutta siihen sitten jotakin keksintöä kehittelin. Että on tämä nyt ollut erilainen, ihan erilainen, ja on jotain asiakkaita jäänyt sitten tunneilta. Tämmöisiä, jotka on riskiryhmäläisiä tai heidän perheessään on näitä riskiryhmäläisiä, niin on jäänyt sitten vähän niin kuin kuulostelemaan ja seuraamaan tilannetta, mutta siitä mä oon hirveän tyytyväinen, että on tullut myös uusia asiakkaita nyt tänä aikana, kesän aikana varsinkin, ja tuntuu, että ne on vielä sellaisia ihmisiä, jotka lähti tähän oikein niin kunnolla sitoutuneet, että mukavasti. Kuinka pitkään sä oot toiminut yrittäjänä? No itse asiassa tänä syksynä tuli 15 vuotta. No niin, se on ihan kunnioitettavampi aika yrittäjänä. Mikä sua innostaa ja motivoi edelleen eteenpäin jatkamaan? No ihan selkeästi ensimmäisenä on asiakkaat ja toisena on sitten sellainen, voisiko sanoa vähän niin kuin hengenpalo tähän hommaan, että ihmiskroppa on niin mielenkiintoinen. Kaikki me ollaan tavallaan omista palikoista, erilaisista palikoista koottuja pahapelejä. Että kukaan meistä ei ole niin täysin samanlainen. Kerran sanoikin hyvin yksi hammaslääkäri, että kun meidän naamat on erilaisia, niin meidän kropakkaan voi olla samanlaisia. Me ollaan hyvin erilaisia. Ja sitten kun tämmöiset erilaiset ihmiset, niin korvien välin kannalta, kun fyysisestikin kokoontuu yhteen ja siinä sitten pitkän ajan saatossa vielä ryhmäytyy, niin jokaisella ryhmällä on vielä semmoinen omanlaisensa henki, että se on niin tavallaan, eikä vaan tavallaan, vaan aivan mainiota. Joo. No nyt kun on kuitenkin 15 vuotta yrittäjänä täynnä, niin ehkä osaa sanoakin jotain myös niille aloittaville yrittäjille, niin minkä vinkin ehkä antaisit niille näin niin kuin oman kokemuksen pohjalta? No sanoisin niin, että ensinnäkin mä oon tuohon vinkkien antamiseen aika huono tässä kohtaa, mutta sanoisin niin, että ei kannata tehdä niin kuin minä tein. Mulla lähti vähän varkain sillä lailla se homma käyntiin, että mä ajattelin, että pikkuhiljaa tässä kun sain ruveta ohjaamaan, että mä nyt vähitellen tässä aloittelen tätä hommaa ja sain sitten yhden täällä vierailleen pilatesohjaajan ryhmän käsiin, niin semmoisen aloittelevan ryhmän, joka halusi jatkaa ja mä ajattelin, että tämän ryhmän kanssa mennään, mutta sitten kävikin niin, että tieto levisi ja joitakin lehtijuttuja tehtiin musta silloin, mä olin nimittäin tai mitä ilmeisimmin oli ensimmäinen pilatesohjaaja tällä alueella, niin ihmisiä rupesi tulemaan vähän niin kuin ovista ja ikkunoista. Sitten mä vaan pidin kursseja ilman, että mulla oli minkään muista markkinointiosaamista tai mitään. Että se oli vaan semmoista kurssien pitoa ja siitä eteenpäin tuntien pitoa. Niin kannattaa vähän niin tähän yrittäjyyspuoleen niin perehtyä tarkemmin kuin mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Joo. No sitten vielä loppuun, niin mikä on ehkä semmoinen niin kuin tulevaisuudessa, mikä ehkä innostaa? Tai jotain muita, onko jotain tulevaisuuden suunnitelmia? No on, niitähän on. Mutta mä en ole ehkä kaikkea sanonut tässä näin, että mulla on tuossa pikkusen tuolla niin sanotusti takaplakkarissa juttuja, että mitä mä haluaisin vielä tehdä ja mitä haluaisin kehittää. Että koko aikahan tämä täytyy olla sillä, että se täytyy ainakin koittaa pysyä ajan hermolla. Että vaikka ihmiskoppa on ollut tällainen jo hyvät ajat, niin koko ajan tulee uutta tietoa ja sitten kun se sen tiedon lanseeraaminen, se ei ole ihan noin, vaan niin kuin tuossa sanoin, että kaikki ollaan erilaisia, niin se on aika semmoinen haastavakin juttu. Mutta kyllä tuossa on vähän suunnitelmia, että miten jatkossa ja koko aika opiskelua lisää, että sitähän se vaatii, mutta kun siitä tykkää, niin mikä siinä. No niin, mukava juttu ja mukava, kun saan tulla käymään ja tulit haastatelmaksi. Kiitos, kiva kun tulit. No, kiitos. Kiitos.